Eli laitoin Telman yhtä aikaa ulos Pyryn ja Satinin kanssa. Ensimmäistä kertaa oriasemakäynnin jälkeen ja sen jälkeen kun Pyry tuli takas kotiin. Kyttään tässä, että kestääkö kaikki sillä puolella aitta, missä pitää. Tähän mennessä näyttää syvältä. En uskalla kuitenkaan vielä jättää Telmaa ulos ilman, että on vahtimassa. Meillä kyllä kulkee nyt virta. Mutta. Tää katto. Jos nyt hyvin menee, niin uskallan varmaan jättää tänään vielä ulos Telman yhtä aikaa silleen, että on itse sisällä. Mutta jos näyttää siltä, että saattaisi pamottaa ajasta läpi toisten kavereiden luo, niin sitten mä otan se sisälle, kun ite menen ulkoa pois. Nyt näyttäisi tilanne aika rauhalliselta. Tosissaan, kuten aikaisemmista klipeistä voi huomata, niin Pyry on Telmaa ja aika paljon isompi. Semmonen 6,5 senttiä about. Mutta tämmöstä tänään. Käytti äsken ajamassa Telmalla kaverin kanssa. Rauhallisesti ilman kuolaimia mentiin. Risteyksessä jätti oottelle muun muassa, että rekka kulkee vähän isommalta tieltä yli ensin, ennen kuin ylitettiin Telmankaa-tie. Ja rauhassa oltiin, hyvin meni, on ylpeä punista. Eipä siinä ihmeempiä. Katsellaan, uskallanko jättää jo huomenna koko päiväksi tälle. Riippuu, sitoutuuko kukaan vahtiin niitä koulupäivän aikana. Jos ei, laitan Telman, Satinin ja Pyryn kanssa ulos vasta 3:30 maissa, kun pääsen koulusta. Ei pidä se muuta, hei sansaa.